Heippa vaan kaikille! Vaikka viime videon julkaisusta onkin kulunut niin vähän aikaa, ajattelin, että voisin tehdä poikkeuksen ja julkaista jotain uutta näinkin nopealla aikataululla. Tai mennään vaan suoraan videon pariin. Tämä tuntemattomaksi jääneen taiteilijan taideteos kantaa nimeään The Anguished Man, ja sen väitetään olevan yksi maailman kummittelevimmista maalauksista. Tarinat kertovat, että tämän teoksen tekijä olisi sekoittanut omaa vertaan maaliin ja tehnyt itsemurhan pian maalauksen valmistumisen jälkeen. Maalauksen nykyinen omistaja Sean Robinson on kertonut perinnensä maalauksen isoäidiltään, joka uskoi myös maalauksen olevan kirottu. Robinson on myös kertonut, että kun hän ripusti maalauksen seinälleen, hänen asunnossaan alkoi tapahtua öisin omituisia asioita. Hän on kertonut kuulleensa muun muassa itkua ja valittavaa ääntä sekä nähneen kerran miehen siluetin seisovan maalauksen vieressä. Vuonna 2010 Robinson latasi YouTubeen videon, jossa hän väittää kokeneensa paranormaaleita asioita maalauksen ympärillä. Tämä video on herättänyt paljon huomiota ja monet ihmiset pitävätkin sitä todisteena taulun liitetystä kirouksesta. Zdzisław Bekenski oli puolalainen taiteilija, jonka töitä pidetään synkkinä, surrealistisina ja usein myös pelottavina. Hän kuvasi usein vääristyneitä hahmoja ja synkkiä maisemia, jotka ovat herättäneet kauhua ja kummastusta jo kymmenien vuosien ajan. Joidenkin Bekenskin maalauksista on sanottu olevan jopa kirottuja, mikä ei ole sinänsä ihme, sillä useat niistä näyttävät siltä, kuin ne olisivat valokuvia suoraan helvetistä. Bekenskin henkilökohtainen elämä ei myöskään ollut mitään ruusuilla tanssimista. Hänen vaimonsa kuoli vuonna 1998 ja hänen poikansa teki itsemurhan vain vuotta myöhemmin. Bekenskin itse löydettiin murhattuna asunnostaan vuonna 2005. The Rain Woman on Svetlana Talesin maalaama teos, joka kuvastaa mustiin pukeutunutta, kalpean näköistä naista, joka seisoo vesisateessa. Tales kertoi, että ennen kuin hän oli maalannut taulun, hänellä oli ollut kuukausien ajan tunne siitä, että joku olisi seurannut häntä. Hän myös kertoi maalauksen valmistuneen poikkeuksellisen nopeasti, vain noin 5 tunnissa, ja tunteneensa koko sen ajan, kun joku olisi ohjannut sivellintä hänen kädessään. Myöhemmin ne ihmiset, jotka ovat omistaneet maalauksen, ovat kertoneet kokeneensa unettomuutta, surua ja tunteen siitä, että joku katselisi heitä. Tämä Edwin Landserin taideteos kuvastaa kuviteltua loppua John Franklinin retkikunnalle, joka katosi jäljettömin arktisella alueella vuonna 1845. Sen lisäksi, että maalauksen sävy on hyvin lohduton, se kätkee sisäänsä myös erään kertomuksen. Maalaus on esillä Royal Holloway yliopistossa, jossa se huhujen mukaan peitetään unionin lipulla jokainen tenttikausi. Mietit varmaan, että miksi näin? Tarinat kertovat, että eräs opiskelija olisi tehnyt itsemurhan 1970-luvulla, kun oli katsonut maalausta. Hän jätti vain jälkensä viestin, jossa luki lyhyesti: "Jääkarhut pakottivat minut tekemään sen." Tämä Bill Stonehamin vuonna 1972 maalaama taideteos kuvaa nuorta poikaa ja suurikokoista nukkea seisomassa lasisen oven edessä.
Maalauksesta tuli kuitenkin tunnettu vasta vuonna 2000, kun se julkaistiin myyntiin eBayssä. Myynti-ilmoituksessa maalauksen entinen omistaja kuvaili maalauksen olevan mahdollisesti kirottu. Hän kertoi, että taulun hahmot, poika ja nukke, näyttivät öisin liikkuvan ja silloin tällöin jopa poistuvan kokonaan maalauksesta. Love Letters-maalausta pidetään yhtenä maailman kummittelevimmista maalauksista, ja se tunnetaan hyvin sen historiasta, joka liittyy Austin Rilskille hotelliin. Tarinat kertovat 4-vuotiaasta tytöstä nimeltä Samantha Houston, joka leikki hotellinaulan portaissa, kompastui ja kaatui kuolemaansa. Uskotaan, että maalaus olisi ripustettu hotellin seinälle tämän tytön muistoksi. Hotellissa vierailevat ihmiset ovat kertoneet tuntevansa olonsa epämukavaksi maalauksen läheisyydessä, ja jotkut ovat myös kertoneet, että maalauksen tytön kasvot ovat aina silloin tällöin liikkuneet tai muuttuneet muodoltaan. Tämän teoksen takana oleva maalari Edward Munch on myös kuuluisan The Scream-teoksen tekijä. Maalaus kuvaa pientä tyttöä seisomassa äitinsä kuolinvuoteen edessä. Uskotaan, että maalaus kuvastaa mahdollisesti taiteilijan lapsuuden traumaattisia kokemuksia. Munch menetti äitinsä tuberkuloosiin ollessaan vain 5-vuotias, ja 9 vuotta myöhemmin myös yksi hänen sisaristaan menehtyi samaan tappavaan tautiin. Osa tätä taulua katsoneista on kertonut lapsen silmien liikkuvan, ja jotkut sanovat, että toisinaan taulun lähettyvillä voi kuulla sängyn lakanoiden kahinaa. Tämä maalaus on peräisin 1990-luvulta, ja se on sarjamurhaaja John Wayne Gacyn allekirjoittama omakuva, joka kuvaa hänen alter egoaan Poco Klovnia. Väitetysti muusikko Nicky Stone hankki tämän maalauksen itselleen vuonna 2001, mutta alkoi pian tämän jälkeen katumaan ostoaan. Hän kertoi hänen koiransa kuolleen ja äitinsä sairastuneen syöpään. Stone uskoi näiden tapahtumien johtuvan maalauksen pahantahtoisesta vaikutuksesta. Myöhemmin hänen ystävänsä tarjoutui säilyttämään maalausta, mutta pian tämän jälkeen ystävän naapuri menehtyi auto-onnettomuudessa. Toinen ystävä otti maalauksen säilytykseen, mutta yritti myöhemmin itsemurhaa. Loppujen lopuksi maalaus luovutettiin paikalliselle taidekauppialle, eikä sitä enää koskaan ripustettu. Bernardo de Clavettsin muotokuva on esillä Clavetts-hotellissa Teksasissa. Tämä maalaus on herättänyt paljon keskustelua, sillä monet hotellivieraista ovat raportoineet oudoista tapahtumista maalauksen ympärillä. Jotkut ovat kertoneet, että maalauksen silmät tuntuvat seuraavan heitä sen ohikulkiessaan, ja että sen vieressä seisominen saa olon tuntumaan epämukavalta ja kylmältä. Mutta ehkä oudointa on se, että aina kun ihmiset ovat yrittäneet ottaa valokuvia maalauksesta, kuvat ovat muuttuneet sumeiksi. Ne harvat, jotka ovat onnistuneet saamaan selkeän kuvan, kertoivat, että heidän täytyy vain pyytää muotokuvalta lupaa ennen kuvan ottamista. Tämän maalauksen tarina alkoi 1950-luvulla, kun italialainen taidemaalari Giovanni Pragolin loi sarjan maalauksia, joita kutsuttiin nimellä The Crying Boy, eli itkevä poika. Nämä maalaukset kuvasivat surullisen näköisiä poikalapsia, ja Pragoli myi niitä pääasiassa turisteille, muistutukseksi toisen maailmansodan orvoista.
Mielenkiintoista kyllä, nämä maalaukset alkoivat saada suosiota Englannissa 1950- ja 1960-lukujen vaiheessa. Massapainoksia myytiinkin valtavia määriä ympäri maata, mutta ei ainoastaan Englannissa, vaan myös eri puolilla Eurooppaa ja muualla maailmassa. Vaikka näiden maalausten sävy oli hyvin surullinen, niiden kauneus ja symbolinen merkitys vetosi ihmisiin ympäri maailmaa. Tauluun liitetty kirous sai alkunsa vuonna 1985, kun brittiläinen The Sun-lehti julkaisi artikkelin, jonka otsikossa komeili isoin kirjaimin Blazing Rise of the Crime Boy. Artikkeli kertoi Rotherhamissa asuvasta pariskunnasta nimeltä Ron ja Mary Hull, jotka menettivät heidän kotinsa tulipalossa. Tulipalossa heidän kotinsa ja kaikki heidän omaisuutensa tuhoutuivat täysin, mutta yllättäen ainoa tulipalosta selvinnyt esine oli tuo maalaus itkevästä pojasta. Todennäköisesti tämä artikkeli otsikoineen olisi unohdettu muiden omituisten ja salaperäisten kertomusten joukkoon, joita The Sun-lehdessä esiintyi aina silloin tällöin, ellei yhtä asiaa olisi tapahtunut. Nimittäin eräs englantilainen palomies väitti, että hän oli ollut itse asiassa paikalla ainakin 15 tulipalossa, jossa talot omaisuuteneen olivat tuhoutuneet täysin. Kuitenkin se, mikä paloja yhdisti, oli itkevän pojan maalaus, joka onnistui aina omituisesti säilymään tulipaloista. Tämän jälkeen myös liuta uusia tulipaloja laitettiin The Crime Boy maalauksen syyksi. Siinäpäs oli muutama maalaus, joita en ainakaan itse ottaisi omalle seinälleni. Hei, jätä ihmeessä videolle tykkäys ja muista myös tilata kanava, mikäli tämän tyyppinen sisältö kiinnostaa. Me nähdään taas seuraavan videon parissa.